Pickup-markkinoilla käy kova kuhina, kun kilpailevat merkit uusivat mallejan vuorotellen. Nyt esittelyvuorossa on uudistunut Volkswagen Amarok. Tullessaan markkinoille Amarok oli selkeästi segmentin henkilöautomaisin edustaja ja nyt uudistuksen yhteydessä tätä on vielä korostettu entisestään. Isoin muutos löytyy auton konehuoneesta, jossa nykyisin pyörii 3-litrainen V6 turbodiesel ja tehokkaimmasta mallista tehoja on puristettu 224 hevosvoimaa ja 550 Nm vääntöä. Tämän moottorin yhteydessä vaihteesta on aina 8-pykäläinen automaatti. Lähdetään koittamaan, miten Amarokki taittuu asfaltilla ja soralla. Henkilöautomaisuus näkyy oikein korostetusti myös täällä sisätiloissa. Etuosan design on tuttua Volkswagenin muusta mallistosta. Iso kosketusnäyttö antaa tyylikkään vaikutelman. Ja oikein erityismaininta täytyy antaa penkin monipuolista säädöistä. Täältä löytyy reilut säätövarat joka suuntaan, jolloin ajoasennosta saadaan täydellisyyttä hipova. Volkswagen Amarok on siinä mielessä mielenkiintoinen, että tällähän on hyvin erityyppiset käyttäjäryhmät. Toinen ryhmä hankkii auton puhtaasti tarvekäyttöön, joko työ- tai harrastusta varten esimerkiksi metsästykseen. Toinen ääripää sitten ihan lifestyle-ihmiset. Tämähän on erittäin näyttävän näköinen peli ja täällä on hieno kurvata 20-tuumaisilla kromivanteilla. Vaihteistona on 8-pykäläinen perinteisellä momentinmuuntimella toteutettu automaattivaihteisto. Sopii hyvin auton luonteeseen, vaihtotapahtumat on pehmeät. Ei ihan yhtä nopea kuin DSG-laatikolla, mutta sopii hyvin, koska tällä autolla tuskin kukaan ajaa kovin sporttista menoa. Ohjaus on välitetty aika hitaaksi tällainen tiukemmissa kaarteissa, niin rattia joutuu kääntämään yllättävän paljon. Sitten kokeillaan tähän pari terävämpää kierrosta ja katsotaan Amarokin käytös ääritilanteissa. Ja nyt kun tehdään täyskiihdytys, niin 6-dieselin äänimaailma pääsee parhaimmilleen. Ja 224 hevosvoimaa, 550 Nm, niin kyllä ne kiihdyttää tämän kokoista autoa todella hienosti. Ja hyvissä ajoin ja keskellä tiukkaa kaaretta voidaan lyödä kaasun pohjaan. Nelivedon ansiosta todella hyvä vetopito. Pitkä vasuri, voidaan mennä täydellä kaasulla. Ajovakautus ottaa pehmeästi tilanteen haltuun. Kuljettaja oikeastaan tiedä, että ajovakautus on taustalla. Oikein vasen yhdistelmässä nopeat suunnanmuutokset. Kori kallistelee aika voimakkaasti. 20-tuumainen rengas puree todella tiukasti asfalttiin kiinni. Ja ESC-testiin otetaan nopeudeksi 69 km tunnissa vauhtia. Heti ensimmäisen käännön jälkeen ajovakautus todella aggressiivisesti pelin mukaan keulan ja syvälle, mutta sieltä tullaan takaisin vielä omalle kaistalle. Auto käyttäytyy hyvin loogisesti. Ja nyt kun meillä on tämmöinen perinteinen maastokäyttö on tehty jyrä alla, niin käydään myöskin tuo maaston puolella. Seuraavaksi edessä on pikkusen haastavampi paikka. Pistetään auto ristiriipuntaa ja mennään samalla vielä pieneen ylämäkeen. Tässä testissä on löytynyt hyvin selkeitä eroja eri nelivetotekniikoiden kesken. Tyhjä käynnillä mennään. Nyt tullaan pisteeseen, jolloin joudutaan pikkusen meneen kaasulla. Auto pysähtyi tähän. Kierrokset nousee 1400. Auto ei missään kohtaa meinaa jäädä sutiin, vaan se etenee täysin eleettömästi. Sitten kun lähdetään pudottamaan alaspäin, niin luotetaan alamäki hidastimeen jala pois kuin polkimilta. Järjestelmä ottaa pehmeästi kiinni heti, kun auto lähtee kiihtyyn alamäkeen ja jarrutaan täsmällisen, pitää vauhdin maltillisena. Meillä on edessä nyt erittäin jyrkkä mäki. Kevyellä kaasulla katsotaan, kuinka hitaasti me pystytään hiipiin tämän mäen päälle. Ja missään kohtaa mäen kiipeämisessä pito ei katoa kertaakaan. Huikea pito. Kierrokset nousee korkeimmillaan tuonne 1600, eli tämä osoittaa taas sitä vaivattomuutta, kuinka helposti tällä autolla voidaan edetä haastavissa paikoissa. Uudistunut Volkswagen Amarok lunastaa ehdottomasti paikkansa pickup-autojen eliitissä. Uuden 3-litrasen turbodieselmoottorin myötä suorituskyky nousee uudelle tasolle ja sisätilapäivityksen myötä auto on erittäin henkilöautomainen ajettava. Ja niin kuin Mettälenkki osoitti, auto on toiselta luonteeltaan karuihin olosuhteisiin tarkoitettu työkalu.